No niin, Merry Christmas! Toivottaa pukki täältä. Pukki on iloinen, pukki on iloinen. Nyt pukilla on niin kiire, että pukki joutuu lähteen kohta. On niin kiire tänään, että pukki lähtee tästä kohta ja pukki lähtee ihan kohta tästä eteneen, niin otetaan säkkiä tätä lahjasakista. Tutut nämä kalenterit. Sitten nämä voi heittää jo sauran pesään. 24. luukku. Pukilla on niin kiirettä tänään, että tiedätte, miten kiirettä pukilla on tänään. No saamari, se on tiukassa. Siinä oli lapsi, oli siinä se. Pukilla on nyt niin kiire, että tänään piisaa. Pukki lähtee tänään liikenteeseen. Kahdeskytä neljäs luukku. Niin, ja suklaa siitä lensi niin saatavasti jonkin tuohon lattialle, kun ei pukilla näköäkään yhtään. Niin, helkattiin se sukku täällä jo valoa täällä. No, jos se suklaa nyt lähti perkele sinne, että pukki saa sen suklaata maistaa sitten. Se suklaa nyt lähti siitä lentoon niin saatanan nopeasti, vittu koite. Sori, kun pukki käyttää rumaa kieltä, mutta kun se nyt meni, se suklaa nyt meni siitä sitten. Johonkin se, missä suklaa lensi. Pukki ei nyt suklaata saanut kalenterista kuin yhden suklaan kalenterista ja yhden suklaan ja tota. Nyt pukilla on niin kiire lähtee liikenteeseen. Pukki lähtee. Viuhaa vauhtia etenemään. Pukki lähtee. Viitta hulmuten pukki menee. Ja tällaista. Ja ei muuta kuin pukki vetelee suklaat naamariin tästä ja lähtee kattoo muorin kahvia ja antaa muorille suukkoja. Me nähdään taas ehkä ensi vuonna. Hei, hei, hei. Ensi vuoteen, mussukat, aikuiset ja lapsenmieliset. Ensi vuoteen joulupukki lähtee liikenteeseen. Ei muuta kuin pukki on iloinen, mutta pukki lähtee tästä sitten etenemään. Se on. Hei, hei ja ensi vuoteen. Ehkä nähdään ensi vuonna. See you soon and Merry Christmas!